Senior Citizens, 3 puntaa alennus. Niin, kato, se on 9,96. Siinähän ne hinnat on. Joo. Kyllä, nyt pääsee laivalle. On se aika iso tästä. Läheltä. Siellä on kaveri. Aika rankka. No niin, paatti on katsottu. Lissu ottaa tuolla. Mitä? Muna seisoo keskellä. Muna seisoo keskellä. Tori. Tyttö pitää kiinni, siis lähtää takaisin päin. Jaa. Päivät säät suosii. Netti lupas sateita, mutta täällä näkyy, että kyllä tuolla pilviä on. Neljätoista puoli. Mitä? Ei tuonne pääse varmaan ylös. No mikäs siinä? Joo, täältä siellä ei yhtään ketään kävelyä. No niin. Nyt ollaan Torrens Towerin sillä sillalla, mikä menee niiden tornien välissä. Ollaan tuota täällä ylhäällä. Tässä näkyy sitten tää. Siellä on downtownia. Joo. Thank you.
helped him turn his dream into reality. Tää on Itä- vai Länsitorni. Tuossa on tuo talo, tuosta tultiin alas. Se näkyy tänne. Täällä on hyvät nämä ikkunat, luukut. Tuossa on ikkuna, niin se. Noin. Siitä. You'll find a blue line on the pavement. You follow the blue line and it takes you down to the engine room. Okay? You need your tickets to get in, so I haven't handed it.